Terve YouTuben katsojat! Tässä olisi sitten uusi Adventure Quest Worlds video. Tässä videossa ajattelin esitellä kaikki paikat. Tai siis näyttää kaikki paikat, mistä olen saanut kaikki klassini. Eli tarkoitus on näyttää teille, koska aika moni on kysynyt, jo todella moni, on kysynyt, että mistä saa jonkun klassin. Mä oon niin kyllästynyt siihen kyselemiseen. Nyt mä näytän kaikki paikat, mistä nämä klassit saa, mitkä mulla on. Mä kerron vähän lisääkin siitä sitten vielä. Tai jotain pientä niihin klasseihin liittyen, mutta nyt ensisijaisesti näytän ne paikat. Eli aloitetaan nyt ihan ensimmäistä klassista sitten. Näiden alkusanojen jälkeen. Bard class. Näin. Sen saa täältä. Täältä saa Bard classin. Bard classi vaatii Mytsong rankin 4. Ja se on tässä siis. Hyvä tiimiklassi. Sen voin sanoa. Ja sitten seuraava klassi. Darkblood Stormkin. Sen saa täältä. Vaatii Thunderforge rankin 10. Sen saa siis tästä kaupasta. Näin. Maksaa 100 tonnia. Kuulutaan. Seuraava klassi. Death Knight class. Ja sen saa Lightguardista. Sinne pääsee nopeammin Doomwoodin kautta siis tänne paikkaan. Ja sen saa täältä. Siinä on Dead Knight. 50 tonnia. Se vaatii Doomwood rankin 10. Ja sitten seuraava klassi. Defenderi. Sen saa Toverista. Se on siis special classi ja sen saa, jos sulla on Dragon Fablessa Dragon Amuletti. Tai niin, tuossa. Maksaa 5 tonnia. Sen tietääkseni saa myös, joo, Guardianin sopista ehkä, en ole varma. Mennään sitten seuraavaan klassiin. Doom Knight. Sen saa Shadowfallista. Se vaatii siis, näkee tästäkin, rank 5 Evil, rank 10 Warrior ja rank 10 Healer. Ja sitten seuraava klassi. Doom Knight Overlord class. Sen saa special shopista. Mä näytän teille sen shopin, mutta teidän täytyy siis ostaa tuo action figuuri, että te saisitte sen. Ja se on tässä. Noin. Ja sitten on Dragon Lordi. Ja sen saa, te näitte sen jo. Sen sai siis täältä toverista, mutta menemme sinne uudestaan, koska minä näytän joka paikan. Jokaisen klassin, mikä on vaan mahdollista. Näin. Tässä on Dragon Lord class. Maksaa 5 tonnia. Ja sitten seuraava klassi. Evolved Shaman. Sen saa siis Arkan Grovesta. Ja siihen tarvitaan Arkan Grove. Reputation rank 10. Tuossa. Se on hieno. Ja sitten Healer klassi. Sen saa esim. Lightguardista esimerkiksi. Mennäänpä sinne. Olemme siellä kohta. Sen saa esimerkiksi täältä. Tuosta. Maksaa tonnin. Ja sitten seuraava klassi. Mage class. Sen saa ainakin Battalion Townista, Magic Shopista, eli taikakaupasta. Sieltä missä on Varlik. Tadaa. Täällä se on. Siitä saa siis Mage-klassin. Maksaa tonni. Muistakaa tämä. Ja sitten, mistä saa Master Rangeri? No, sen saa Sansiista. Siihen tarvitaan Ranger, Sansi Reputation rank 10. Ja sehän on tuossa.
Muistakaa se, että Rangeri ja Master Rangeri on melkein sama, oikeastaan identtinen. Voi ehkä tulevaisuudessa Master Rangerista tulla parempi, huom, voi. Mutta siis Rangerihan on se, mikä maksaa 2000 Adventure Coinsia, ja Master Rangeri on se, mikä vaatii Sanctuary Rank 10. Niin se on se ero, nimiero. Ja sitten Ninja Glass. Sen saa Green Card Westistä. Eli täältä päin. Siitä. Tämän naisen kaupasta saa sen. Noin. Ja sitten Paladin. Sen saa siis Light Guardista. Tänne pääsee siis nopeammin Doomwoodin kautta. Muistutan siitä edelleenkin. Ja sen saa täältä. Ja siihen tää vaaditaan rank 5 good, rank 10 healer ja rank 10 warrior. Tai se voi ostaa myös Adventure Coinsilla, mutta ei ole järkeä. Se ei ole niin hyvä kuitenkaan. Ja sitten onkin Piraten vuoro. Piraten saa Piratesista. Ihan OK Classis, se on kopio. Noin. Sen saa joko täältä, tai sitten sen saa tästä questista. OK Class, kopio. Sitten Rogue. Sen saa täältä. Julgarista. Sen saa siltä naiselta, jolla on veitsi kädessä, vai oliko niitä veitsiä jopa kaksi. Se seisoo täällä nurkassa jossain. Tuossa. Sen saa siis täältä. Noin. Ja sitten on vuorossa shamaani, jonka saa myös Arkan Grovesta. Eli tästä kaupasta, ja tää on pakko siis hankkia reputaatioran 10, koska muuten tätä ei saa. Tässä se on. Tämä on paha verrata tuon Evolved Shamanin kanssa. Mun mielestä ne on aika samantasossa. Ja sitten Skyguard Grenadier on Skyguardissa. Eli sen saa tästä kaupasta. Siihen vaaditaan Reputation Rank 10 Skyguardissa. Tuossa se on. Ja se on Member Classi, muistakaa se. Ja sitten on vuorossa, katso taas, The Flowers. Sen saa Spanista, ja siihen vaaditaan Spanissa tuo reputaatio rank 10, eli näkyykö se täällä? Missä se olikaan? Kronospan tuossa. Rank 10. Jep. Ja sitten seuraava onkin sitten Undead Slayer. Ja sen saa täältä, ja siihen Light Guardista, siis siihen vaaditaan Doomwood Rank 10. Reputaatio. Rank 10. Ja sen saa siis tuosta ostettua. Tai sitten sen saa täältä ostettua. Ja tästä sen saa taas rankin avulla 10. Se on siis member klassi, muistakaa se. Ja sitten taas tuo warrior klassi sen saa tuolta täältä light guardista myös. Eli tuosta shopista. Esimerkiksi. Huom, esimerkiksi, ymmärtäkää se. Ja sitten tota noin. Siinä oli ne kaikki tästä sitten, ja pankissa on lisää. Katsotaan ne samalla.